Moikka kaikki, jotka löysitte mun videon. Ja tosiaan katsotte just mun videoblogin ihan eka video. Ja en oo siis ikinä tehnyt mitään videoblogeja tai tälleen. Ja tää on ihan mun eka videoblogi. Ja tää videoblogin idea lähti siitä, kun mä katsoin parin muun tyypin videoblogeja. Ja näin, että ne jakaa kaikkia ideoitansa, vinkkejä siellä videoblogissaan, niin mä päätin, että kyllä mäkin osaan niitä sitten jakaa muille. Tai voisin jakaa, että voiko niitäkin vaan jakaa. Ja mä toivon, kun näette sitä palautetta sinne kommenttiboksiin, että se olisi positiivista. Ei mitään sellaista, että tää oli hirveän huono, vaan semmoista kehotustakin voi olla siellä mukana. Jos teillä on oma videoblogi, niin te kyllä tiedätte, että minkälaisen blogin pitää olla, kun teillä on kokemusta jo siitä. No sitten tätä videoblogia kuvaa mun sisko. Joo, se on tosi hyvä kuva näissä videoissa, että sen puolen videoiden pitäisi ainakin onnistua, koska se on aika hyvä kuva kuitenkin näissä. Ja tällä videolla oli sellaista aihetta, että tässä vaan nyt mä kerroin vähän tästä videoblogista ja mun nimimerkki tulee olemaan täällä YouTubessa, Jennuli292. Okei, eli tää kirjoitetaan Jennuli 292. Ja tosiaan pienellä se J sinne. Ja niin, voit laittaa ideoita, että mitä te haluatte nähdä. Laukun sisältöjä, maideita, ruokavinkkejä, välipalavinkkejä, hiusvinkkejä, kaikkea mahdollista. Ja vaikka että mä esittelen mun korvikset tai tälleen. Ja mä toivon, että tykkäsit tästäkin videosta ja rupeat sitten jatkossakin katsoa näitä videoita, nimittäin mä olisin tosi tyytyväinen, jos mulla olisi paljon katsojia. Mulla riittää, jos vaikka joku 20 katsoo näitä mun videoita. Et kuitenkin sellainen ei pari ihmistä, vaan joku semmonen 10, vähän yli 10. Ja tälleen. Ja mä en ole varma, että milloin nähdään nyt ensimmäinen ihan oikea video. Varmaan se nähdään tässä, varmaan jotain viikon aikana sitten tulee ihan oikea video. Ei mulla oikeastaan ollut muuta. Ja moido!